alakoululaisen elämässä mediakäyttö on entistä itsenäisempää ja samalla siihen liittyy myös enemmän vastuita. Mediaa käytetään paljon viihtymiseen, esimerkiksi videoiden ja pelien parissa. Medialla voi olla lapselle tärkeä sosiaalinen merkitys, sillä mediaa käytetään yhdessä kavereiden kanssa, esimerkiksi pelatessa. Monenlaiset trendit ja kiinnostuksen kohteet löytävät tiensä lasten maailmaan median kautta. Median vaikuttajista voi tulla lapselle tärkeitä mediahahmoja, joista otetaan mielellään mallia myös omassa median tekemisessä. Medialukutaidon opetuksella tuetaan oppilasta toimimaan lapsen arjen mediaympäristöissä ja erilaisten mediatekstien parissa niitä tutkien ja vertaillen sekä rohkaistaan luovaan ja kokeilevaan median tuottamiseen yhdessä toisten kanssa. Medialukutaito eli taito tulkita ja tuottaa mediaa ja toimia median parissa kytkeytyy vuosiluokilla 3-6 erityisesti monilukutaitoon, mutta se läpäisee myös muuta laaja-alaista osaamista, jota edistetään kaikissa oppiaineissa. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Vuosiluokkeen 3-6 osaamisen kuvaukset ilmaisevat, mitä oppilaiden tulisi osata medialukutaidosta perusopetuksen opetussuunnitelman mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Kuvaukset on jaoteltu 3 pääalueen alle. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot viittaavat taitoihin ymmärtää, tulkita ja arvioida erilaisia mediasisältöjä ja median monenlaisia vaikutuksia. Käyttää mediaa tiedon rakentamiseen sekä hahmottaa omaa roolia median käyttäjänä. Median tuottamisen taidot tarkoittavat taitoja käyttää mediaa luovaan ilmaisuun, vaikuttamiseen sekä tiedon välittämiseen. Huomio on myös oman roolin hahmottamisessa median tuottajana. Toiminta mediaympäristöissä käsittää taidot toimia median parissa turvallisesti, vastuullisesti ja hyvinvointia ja hyvää vuorovaikutusta edistävällä tavalla. Median tulkinnan ja arvioinnin taidoissa harjaannutaan monipuolisten mediakokemusten parissa. Erilaisia medioita tutkimalla opitaan erittelemään, mikä on faktaa, mikä fiktiota ja milloin on kysymys mielipiteestä, sekä ymmärretään, että mediasisällöillä on erilaisia tarkoituksia. Elämyksellisistä mediasisällöistä, kuten elokuvista tai peleistä, oppilaat tutkivat ja tulkitsevat kuvallista ilmaisua ja äänimaailmaa ja kuvaavat tapahtumia ja hahmoja. Yhdessä tarkastellaan myös mediasisältöjä, jotka pyrkivät vaikuttamaan tai ilmaisevat mielipiteen, kuten vlogit tai videot. Media- ja lähdekriittisyyttä harjoitellaan vertailemalla erilaisten mediasisältöjen käyttökelpoisuutta tiedonlähteinä ja tutkimalla tiedon alkuperää. Median roolia yhteiskunnassa oppilaat hahmottavat esimerkiksi seuraamalla paikallisia medioita. Oppilaiden kanssa tartutaan myös tiedon välittämiseen liittyviin haitallisiin, harhaanjohtaviin ilmiöihin, kuten valeuutisiin. Monipuolinen medioihin tutustuminen auttaa oppilaita löytämään itselleen mielekkäitä sisältöjä. Samalla oppilaat oppivat kunnioittamaan sitä, että on erilaisia mediamakuja ja median käyttötapoja. Alakoulussa median tuottaminen on leikillistä ja kokeilevaa. Yhdessä tehdään erilaisia elämyksellisiä viihdyttäviä sisältöjä, kuten tarinoita, animaation tai lyhyt elokuvan muodossa. Samalla opitaan käyttämään esimerkiksi kuvallista ilmaisua ja kerronnan keinoja. Oppilaat harjoittelevat omien ajatusten ja mielipiteiden ilmaisemista median kautta, esimerkiksi videovinkkauksissa. Tietoa opetellaan koostamaan eri lähteistä ja tiedon välittämistä median avulla tutkitaan tekemällä esimerkiksi journalistisia sisältöjä, kuten digilehti. Oppilaat ymmärtävät tekijänoikeuksien merkityksen ja opettelevat noudattamaan niitä omissa töissään. Monipuolisen median tekemisen parissa on mahdollista löytää omia vahvuuksia, jakaa osaamista toisille ja hahmottaa sitäkin kautta omaa roolia median tuottajana. Mediamaiseman alati laajetessa oppilaat tarvitsevat taitoja toimia mediaympäristöissä turvallisesti ja vastuullisesti. Oppilaat oppivat keinoja edistää turvallisuuttaan suojaamalla yksityisyyttään ja omia tietojaan ja tunnistamalla turvallisuutta vaarantavia tilanteita. Oppilaat ymmärtävät, että verkon vuorovaikutustilanteissa tulee toimia vastuullisesti ja toiset huomioiden, eikä verkossakaan saa kiusata.
Median käyttöä osana arkea tarkastellaan esimerkiksi mediapäiväkirjan avulla. Ja opitaan, että median parissa voi tehdä omia, hyviä, vertaisista riippumattomiakin valintoja. Oppilaiden omat kiinnostuksen kohteet ja media-arki ovat hyviä lähtökohtia median tarkastelemiseen ja omaa median tekemiseen. Opettajan ei tarvitse tietää ajankohtaisista media-ilmiöistä kaikkea, vaan median äärellä voidaan olla yhdessä tutkivalla, kokeilevalla ja samalla kyselevällä otteella. Tällainen lähtökohta median tarkasteluun on hyvä opettaa oppilaillekin. Medialukutaidon edistäminen tapahtuu luontevimmin osana oppiaineiden teemoja ja käsiteltävien asioiden yhteydessä. On kuitenkin tärkeää edistää medialukutaitoa myös tietoisesti. Median liittyvät taidot ovat itsessään arvokkaita ja sitä sanoitetaan myös oppilaille. Seuraavaksi asiantuntijamme kertoo omista kokemuksistaan medialukutaidon opetuksesta alakoulussa. No ensin on tärkeää luoda sellainen avoin keskusteleva toiminnallinen kulttuuri, jossa jokaisella meillä on vahvuuksia. Mä kysyn kaverilta, hän voi auttaa minua toisinpäin ja annetaan sitä palloa sinne oppilaille, että he voi kokeilla ja saa nimenomaan tehdä virheitä ja oppi niistä virheistä. Joo, ja nimenomaan niitä oppilaiden omia vahvuuksia tuodaan ja on tärkeää tuoda esille siinä mediatuottamisessa. Ja yritetään oppilaiden ongelmanratkaisutaitoja ja vapaa-ajalla hankittuja taitoja hyödyntää myöskin ihan niin kuin laitteiden sovelluksien ja ohjelmien kautta. Ja tästä esimerkkinä meillä tehtiin tuossa avaruusprojektia, jossa oppilaat tuotti itse koko projektin, eli suunnitteli ja hankki tietoa, kokos ja sitten valitsivat välineet ja ohjelmat siihen toteutukseen. Ja sieltä meillä syntyi oppimistuotoksina muun muassa videoita, sitten Minecraft-maa oli hieno, ja podcasteja, diaesityksiä ja erilaisia pelejä. Ja sitten tartutaan niin ajankohtaisiin asioihin, kun tulisi sitten ihan yleisenä mitä menossa tai oppilaiden kiinnostuksen kohteesta. Esimerkiksi viime vuonna Yhdysvaltain mellakat, niin yhteiskunta opi jo varjolla, että mitä se aiheutti, mitä sosiaalinen media suhtautui siihen, mitä tietoa siellä liikkuu, mihin mä uskon, mihin mä en ja mitä kaikkea se voi aiheuttaa tätä valta-asetelmaa, niin tätä paljon käytiin läpi. Joo, ja sitten harjoiteltiin sitä kriittistä medialukutaitoa ja toden ja epätoden erottamista, niin myöskin sen oppilaiden oman tekemisen kautta. Eli oppilaat tuotti omia matkakuvia lomamatkoilta ja historiallisia aikamatkakuvia green screeniä käyttäen. Eli opetellaan tosissaan siihen, että ei uskota sinisilmäisesti ihan kaikkea, mitä mediassa kerrotaan ja kohdataan, vaan rohkaistaan oppilaita kyseenalaistamaan asioita, perustellen niitä omia näkökulmia. Sitten se kuuluu sellainen vastuullinen ja turvallinen toiminta, että mitä minun toiminta vaikuttaa tuolla sosiaalisessa mediassa ja aika paljon siellä on nykyään myös roustaava tapa kertoa asioista, että enemmän tällaista myös inhimillisyyttä ja empatiaa, että jokainen tekee virheitä ja hyvää niin, koska sieltä opitaan paljon asioita, että enemmän tätä empatian kautta, että ei myöskään sitten pelätä niitä virheitä. Joo, ja just näitä tunne- ja vuorovaikutustaitoja, eli ajatellaan ja yritetään miettiä myöskin niitä ehkä semmoisia sosiaalisen median julkkiksia tänä päivänä, niin myöskin niin kuin ihmisinä, että miltä tuntuisi itse kohdata sellaista kommentointia ja minkälaiset kommentit tuntuu kivalle ja hyvälle. Ja tätä käydään läpi muun muassa ihan oppilaiden oman arkiviestinnän välityksellä, eli mitä WhatsAppissa puhutaan ja miltä se sitten sama viesti tuntuisi kasvokkain, kuin mitä se on siellä tullut sitten laitteiden välityksellä. Kiitos asiantuntijoille. Medialukutaito läpäisee opetussuunnitelman laaja-alaista osaamista ja medialukutaitoa on luontevaa opettaa eri oppiaineiden yhteydessä. Medialukutaidon edistämisestä omassa opetustyössä on myös hyvä tulla tietoiseksi. Opettajakin voi aina oppia uutta. Lasten mediamaailmaan ja lapsia kiinnostaviin mediailmiöihin tutustuminen auttavat ymmärtämään niitä osaamisen tarpeita, joita alakouluikäisellä lapsella on. Tässä vielä pohdittavaa sulle. Pohdi, mitä sä pidät alakouluikäisten mediakasvatuksessa tärkeänä? Millaisia oppimisen ja tuen tarpeita oppilailla on medialukutaidossa? Ja haasta itsesi. Tutustu johonkin itsellesi uuteen lasten mediakulttuuriin liittyvään mediailmiöön ja pohdi, miten sitä voisi käsitellä oppilaiden kanssa. Miten medialukutaitoa voisi opettaa osana eri oppiaineita? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.